oli siellä, ai joo, tää on kiva. Mikä on ollut hauskinta tähän asti? Toi viesti juoksu. Saappaan heitto. Kierreltiin. Ja juostiin. Ja hypittiin. Ootsä hyvä hyppimään? Joo. Ootsä hyvä juoksemaan? Joo. Ootsä hyvä kaikissa lajeissa? Mä otan aikaa, kun nää oppilaat hyppää sähköillä tai on sähköhyppelyä. Tän päivän idea on niin kun, että nää on tällaiset olympialaiset, mitkä me ollaan järjestetty, me välkkärit, niin että kaikki niin kun, sais liikkua täällä mahdollisimman paljon. Ihan hyvä laji. Aika hyvä peli oli. No paloin aika alussa, mutta ei se mitään haittaa. Montako pistettä annatte tälle päivälle, koulupäivälle? Ehkä 10 varmaan. Joo. Koska kyllä tää on ollut kivaa.